Pystyrankojen helppo kiinnittäminen kiskoihin tekee järjestelmän asentamisesta nopeaa ja fyysisesti kevyempää kuin muiden väliseinärankojen asentaminen. Testit osoittavat, että Lindab RDBX-profiilien asennusaika on vain puolet perinteisten väliseinärankojen asennusajasta. Myös työskentelyergonomia paranee. RDBX-järjestelmä vähentää eri työvaiheita ja toistuvia liikesarjoja jopa 50%. RDBX-rangat ovat kevyitä, taipumattomia ja äänen eristäviä. Saat paremman lopputuloksen nopeammin.